Raipe 35, poikakunnan lääkärin. Lääkiksestä stipendin sai itsekin. Palvelukseen pääsi hän, korvauksen myöntäjän. Palkkapussi on suunnaton. Raipe 35, hiki päässä ahertaa, on täysin suvereeni alallaan. Parantaa hän vammautuneen, mielen vikaan sairastuneen, ihme mies hän on verraton. Hän kun parantaa, hän saa provikaa, hän on Rainer MacGyver. Tuo ihme mies vain tietää sen, sen mitä on, kun oikein kovin raataa. Diagnoosi toiko väärät, löytää virheet hirmu määrät, kaikkein taitavin on sarallaan. Raipe 35, tunnistaa hän huijarin, eläkkeelle pyrkivän tuon laiskurin. 50-vuotias eipä voisi olla sairas, joka potilas on kivuton. Hän kun parantaa, hän saa provikkaa, hän on Rainer MacGyver. Tuo ihme mies vain tietää sen, sen mitä on, kun oikein kovin raataa. Diagnoosit toiko väärät, löytää virheet hirmumäärät, kaikkein taitavin on sarallaan. Rainer MacGyver, hän on ylivertainen, ei potilaitaan joudu tapaamaankaan. Verrata vois Jeesukseen tai 8 ihmeeseen, hän